Mä aloitan nyt puhdistaan mun kynnet. Mä teen tässä videolla vaan toisen käden. Eihän mä saa tätä pulloa auki. Sain elitellä. Tällä puhdistetaan kynnet. Sitten odotetaan 30 sekuntia, että ne on kuivat. Nyt se on ollut vähän ylikin puoli minuuttia, niin mä levitän pohjalakan. Odottaa sen verran, että on lakannut toisenkin käden kynnet ja sit vois saman tien aloittaa lakkaa värilakalla. Mä nyt ootan jonkin aikaa. Nyt mä alan levittää värilakkaa. Mä ajattelin tehdä aksenttikynteen tuon hopean ja muihin laitan tän punaisen tai oranssin, puna-oranssin. Tässä suositellaan, että laitettaisiin muita kerroksia. Ainakin tää levittyy tosi hyvin. Ei ole liian paksua eikä ole liian ohutta. Lisää. Nyt laitetaan vielä tuo hopia. Näiden pitää antaa kuivua nyt sitten 30 sekuntia ennen kuin laittaa toisen kerroksen. Nyt mä levitän toisen kerroksen värilakkoja. Hyvin peittää 2 kerroksella värilakko. Mä luulen, että näitä voi laittaa vielä 3. kerroksen, jos ei tule tarpeeksi peittävä. Taas pitää odottaa 30 sekuntia ennen kuin voi laittaa sitten tuon viimeisen päällyslakan. Nyt sitten viimeinen vaihe eli päällyslakka.
pitää odottaa 3 minuuttia ennen kuin voi seuraavan kerroksen laittaa. Nyt sitten laitan viimeisen kerroksen vielä päällyslakkaa. Tämän pitää antaa kuivua 5 minuuttia.